hei, täältä varikolta olemme löytäneet tallipäällikkö Boulder Dashin, joka omistaa ensimmäisestä ruudusta ja viimeisestä ruudusta starttavat ajoneuvot. Mistä tällainen aika jo tulos? Ensimmäinen ja viimeinen ruutu. Oliko se ihan harkittua vai oliko siinä kenties jonkinlainen onnistuminen ja epäonnistuminen samaan aikaan? Nine, we have a superior power in the car, in our engine, and it can failure and it can be a huge success. Hän kertoi erikoisesta moottorista autoissaan. Minkälaisia itse asiassa ovat nämä moottorit? We have a superior power of nuclear power, and it can be improved for our superior speed of power. Miten tämä ydinvoima, energia, onko se miten turvallista tämmöisessä autokisossa? It is very safety because our engineer has made it safety. Miten paljon itse asiassa energiaa voidaan saada ydinvoimakäyttöisestä kilpailusta? It can be made a civilization to the moon. Onko tämä ehkä sinun kisataktiikkasi tänään ajaa kansat kuuhun niin sanotusti? Yes, it is. Mistä olet löytänyt kuljettajasi Bill Fordin, joka starttaa ensimmäisestä ruudusta, ja Jack Hammarin, joka starttaa viimeisestä ruudusta? We have a special unit in our army of the superior power, and they are very, very good driver. Mitä mieltä olet vastustajasta John Royalista? They are nothing. Kiitos täältä varikolta. Siirrymme takaisin sinne studioon. Mitäs sitten? Ai se käy. Tervetuloa takaisin tänne studioon. Kuulimme tässä kommentteja tallipäälliköltä John Royalilta ja mikäs tämän toisen herran nimi oli? Boulder Dash. Boulder Dash. Mielenkiintoinen persona, ettenkö sanoisi. Nämä on mun jämäkkä mies, että hänessä on miestä ja... Varikolla oli vähän ehkä tällaiset jännittyneet tunnelmat, sillä tämähän on kauden ensimmäinen kisa ja oikeastaan kukaan ei tiedä näistä voimasuhteista eikä mistään, että mikä on lopullinen näiden kuljettajien ja ajoneuvojen välinen suhde. Mitä luulet, onko sellaista sisäistä jännittyneisyyttä ja niin oikeastaan epävarmuutta siitä, että mitä tästä nyt oikeastaan seuraa. Tämähän on sarjan itse asiassa ensimmäinen kisa, kauden ensimmäinen kisa, ja ratana on tämä 1,5 kilometriä pitkä, aivan todella nopea ovaalirata, jossa kallistukset yltävät yli 90 asteen. Ja hyvät katsojat, tämähän tarkoittaa siis sitä, että autot käytännössä ajavat maksimaalisessa tilanteessa niin, että autot ovat kaltevammin kuin pystysuora seinä. Mutta keskipakovoima pitää nämä ajoneuvot hyvin tiukasti kiinni radassa. Se on totta, että näin pääsee käymään, kun isot tehot pyörivät autoissa. Niin... Tämähän Pasi-ajoneuvo saavutti lähes 400 kilometrin tuntinopeuden. Se on totta. Että olin itse katsomassa kanssa varikolla ihmettä ja se oli kaunista. Tässä täytyy kuljettajan kohdistua valtavat G-voimat, kun ajatellaan, että auto kulkee jatkuvasti kaarteessa lähes 400 kilometrin tunnilla. Niin, ja mietti sitä, että kuski istuu todellakin nokassa ihan niin kuin nokassa avokorissa. Että ei ole mitään suojaa ja ei mitään. Se on vaarallista, mutta tehoja riittää ja sillä mennään. Kuski on valmis uhraamaan. No siis kun itse tämän auton kyytiin, ottaen huomioon nämä turvavarot. En ikinä. Tässähän on se vaara, että jos auto ajaa ympäri, niin se on sitten... Hyvät katsojat, tätähän en mä tietenkään toivon, mutta kuten aina moottoriurheilu ja kaikkeen ekstremilajeiluun kuuluu vaara, ja se on ehkä osa viehätystä, mutta emme me sitä kuitenkaan halua nähdä itse. Parempi on paeta pahaa kuin kokea pahaa. Mitä itse odotat kisalta? Minkälaista kisaa näin? No ei ole oikein mitään odotuksia, mutta
vauhtia ja vaarallisia tilanteita odota. Niitä varmasti riittää, koska Kusessahan on lähes 400 kilometrin tunnilla. Voisimme ehkä käydä mainoskatkolla tässä välissä.